Mulla oli semmonen varmaan yhtä eläinhullu kaveri kuin minä. Mikko. Sillä oli oma koira, Labradorin noutaja. En ole tähän päivään mennessä tavannut yhtä kilttiä koiraa. Se antoi meidän vaikka ratsastaa itsellään. Joskus tehtiin sille tärkeä punkinpoisto-operaatio, johon valmistauduttiin kuin leikkaukseen. Mikko toimi lääkärinä ja mä olin avustaja. Muistaakseni ajettiin punkin ympäriltä ensin karvat partakoneella. Desinfioitiin useaan otteeseen ja mitä lie, saatiin punkki pois. Mikkokin kävi joskus hevosen selässä, mutta se halusi ennemmin oppia, miten hevosen saa nousemaan pystyyn tai pukittamaan kuin ratsastamaan. Eli sen lapsuuden ratsastus ei tainnut jatkua kovin pitkään. Me käytiin yhdessä uimassa. Ja joskus soudettiin kumiveneellä. Kerran tuli ukkoskuuro kesken veneilyn, eikä uskallettu käyttää airoja, ettei ne johtaisi sähköä, jos salama iskisi veteen. Niinpä lipuilimme pitkin järveä, kunnes vene kellui rantaan. Meidän tarkoitus oli löytää lokin pesiä. Me koluttiin kaikki lähirannat. Mikko uskalsi käydä kaikilla kivillä ja kareilla, vaikka lintuemot hyökki sitä kohti. Mä olin muutaman vuoden nuorempi ja mua vähän pelotti. Niinpä mä yleensä vaan pulikoin matkassa. En tiedä, olisiko muut jaksaneet tämmöisiä retkiä. Me aina haaveiltiin, että kävisimme Kukko- tai Kanasaaressa. Joku kerta päätettiin toteuttaa se ja ajateltiin, ettei se nyt niin pitkä matka ole. Mikolla oli hain näköinen uimapatja ja räpylät jalassaan ja reppuselässä. Sen sisällä oli eväät, pyyhkeet ja pumppu. Mulla oli muutaman kerran paikattu krokotiilin näköinen uimapatja. Matka taittui hyvin hitaasti. Se olikin yllättävän pitkä. Krokotiili alkoi tyhjentyä. Mikko oli jo perillä. Lötkö-krokotiili kulki aina vain hitaammin ja hitaammin. Mä olin aivan varma, että jos se ei enää kannattelisi mua, mä hukkuisin. Niinpä jatkoin polskuttelua. Lopulta Mikko tuli mua vastaan ja hinas rantaan. Mä olin täysin poikki pyyhkeen sisällä. Meillä oli eväinä leipää ja suklaapatukka, joka sai verensokerin nousemaan. Niinpä lähdettiin tutkimaan rantaa. Sieltä löytyi meidän tulkinnan mukaan 2 hylättyä lokinpoikasta. Vanhempia ei näkynyt missään. Voi, ne oli niin suloisia ja nälkäisiä. Me kaivettiin niille matoja. Vanhemmat eivät tulleet, joten me otettiin ne mukaan. Toinen oli heikompi, sen nimeksi tuli Kola ja vanhemman Pepsi. Kolaparka kuoli seuraavana päivänä. Pepsi oli mahtava tyyppi. Me hoidettiin sitä vuoropäivin. Se sai harjoitella uimista ämpärissä ja sitä piti ruokkia usein. Se asui kissankuljetuskopassa yöt ja mummun vanhaan posliinikulhoon oli täytetty villasukilla sille pesä.